Tota, joo. Ajatus oli puhua tekoälystä ja vähän sitten muustakin. Aina helposti rönsyä, mutta mulla ei ole mitään valmista pohjaa, mutta mä kerron kokemuksista ja mitä on tehnyt lähiaikoina. Nyt katsotaan, että mitenkä tuo etäyhteys onnistuu, tai kun mulla olisi täällä video täällä tikulla, niin katsotaan, täytyy laittaa se sitten tähän koneeseen ja se näkyy tai ei näy sitten tuolla kotikatsomoissa, mutta sitten löytyy myös täältä tallenne jälkeenpäin, niin jos haluaa katsoa, niin ihan tuossa lähiaikoina uutisiakin luin, niin Suomessa sanotaan, että on vähän niin kuin jälkijättöisesti huomattu, että mitä kaikkea mahdollisuuksia siellä on. Et varsinkin organisaatiot, yritykset, niin joku tekniikan professori sanoi, että pitäisi ottaa vaan enemmän käyttöön sitä, koska mahdollisuuksia on nyt niin paljon tullut uusia ja löytää niitä innovaatioita ja keksintöjä ja soveltaa niitä omia juttuja erilaisiin mahdollisuuksiin. Oli juttu tässä lehdessä niin Oriveden kunnan koulusuunnitelmasta, joka keskeytettiin sen takia, että oli käyttänyt tekoälyä ja 14 tämmöistä hakutuloksesta, mitä ne oli käyttäneet, 7 ei ollut edes olemassa. Että otat huomioon tämän keskustelun. Joo, se on, täytyy jo muistaa aina kun puhutaan tekniikasta, niin niissä on hyvät ja huonot puolet. Ja jos ajatellaan niin kuin laajasti tekoälyä, niin, tai ylipäätänsä kaikkea internettiä ja nettikäyttöä, niin ihan vinkkinä Areenasta löytyy aika mielenkiintoinen dokumentti. Katsoin muutama päivä sitten niin Googlen ja Facebookin tämmöisestä nykyaikaisesta tavasta hyödyntää mainontaa ja ynnä muuta. Mä voin laittaa sen linkin sitten vinkkinä myös siihen. Mutta samalla juttu liittyy myös tähän tekoälyyn, että siellä on kyllä tämmöistä just ongelmaa myös mukana, että mihin se johtaa jatkossa, jos aletaan liikaa sitä hyödyntämään tai näin. Mutta se on vähän niin kuin oma juttunsa. Mietitään nyt sitä tämmöisiä sovelluksia, mitä vois ajatella vaikka videokuvauksen suhteen tekoälyn hyödyntämisessä. Ja mä oon itse, voisi sanoa, että monelta kantilta miettinyt, että mitä kaikkea videokuvaukseen tai valokuvaukseen tai kaikkeen tiedonhallintaan voisi hyödyntää uusia tekniikoita, ja voisi sanoa, että ei nyt ihan päivittäin, mutta aina tulee joku juttu, että kun miettii jotain prosesseja tai miten mä oon jonkun asian tehnyt aikaisemmin, niin hyvin usein tulee keinoja, että hetkinen, nyt onkin uusi työkalu ja nyt voi tehdä se eri tavalla tai nopeammin, tehokkaammin, monipuolisemmin. Ja sillä tavalla niin kuin voisi sanoa, että mielenkiintoista aikaa, että erilaisia juttuja tulee, kun vaan pistää hoksottimet, raksuttamaan, että mitä voisi hyödyntää nykytekniikoilla uudella tavalla. Koska jos laitetaan listalle niitä, niin mitä se tarkoittaa se tekstin tunnistus äänestä, mitä se tarkoittaa kuvien tunnistus tai erilaiset algoritmit, ohjelman pätkät. Se monipuolistaa mahdollisesti tiedon hallintaa, että jos mulla on 100
tiedostoa tietokoneella, niin pystynkin tekemään joku algoritmin, että raksuttelepas pikkasen niitä ja järjestä ne uuteen asentoon ja kopioin ne samalla tuonne toiseen. Ja nyt mä oon tehnyt paljon semmoisia erilaisia pieniä ohjelmapätkiä, jotka on auttanut monessa tämmöisessä asiassa. Ihan tiedostojen kopioinnista kansiosta toiseen tai aakkosjärjestykseen ynnä muuta. Mitä ideoita tulee mieleen. Jos tällaiset kielen käännökset menee koko tarina kerralla. Joo, esimerkiksi 20 sekunnissa. Esimerkiksi mä voin näyttää, että tästä mä kirjoitin kirjan viime vuonna Tietotulvasta selkeyttä. Tämä on suomeksi kirjoitettu ja 170 sivua ja mä käänsin se englanniksi tekoälyllä. Ja se on mulla tuolla PDF-nä. Se on aika hyvä käännös ja täytyy sitä vielä pikkasen timmata, mutta periaatteessa niin kuin se idea on, että onko sekin ChatGPT:llä? Ei, siinä on vähän eri tekniikoita käyttänyt, joo. Mutta yleisesti tekoälyhän sanotaan, että niitä on erilaisia. Oli puhetta generatiivisesta tai jostain muista, mutta että mikä määritellään sitten tekoälyksi. Se on enemmänkin tämmöinen ohjelmanpätkä, joka oppii tai niin kuin kehittyy itse vähitellen. Mutta esimerkiksi ChatGPT:llä pääsee sitten, saa vinkkejä niihin muihin, että miten ottaa niitä käyttöön jotain muita juttuja. Ja voisi sanoa, että niitä voi käyttää ristiin. Vähän niin kuin tietokoneohjelmia, niin nykyään käytän useampaa tekoälysovellusta, tämmöistä kielimallia samaaikaisesti. Ja voisi sanoa näin, että ChatGPT pärjää aina johonkin asti, mutta sitten taas toinen, vaikka se kiinalainen DeepSeek, niin se onkin jossakin asiassa taas viksumpi. Oletko käyttänyt sitäkin? DeepSeek? Kyllä paljonkin, mutta se, että ne jää sitten sillä tavalla, voisi sanoa, että aika usein jää semmoiseen loopiin, eli kierteeseen. Ne ei pääse pois siitä, niin sitten voikin kysyä sen sama asian sitä toiselta, niin se ymmärtääkin taas eteenpäin. Et varsinkin tuommoisessa ohjelmointijutussa, niin se on aika hauska, mitenkä toinen jää jumiin ja sitten ottaa sen paketin ja antaa sen toiselle, niin se tietääkin taas ja sitten pääsee silleen niin kuin eteenpäin. Ja se on silleen, voisi sanoa, kantapään kautta sitten oppia. Voiko kuvitella, että tuommoinen luovien alojen yrittäjyys, niin kuin sullakin on tuo, niin se menee ihan uuteen paremmuusjärjestykseen yrittäjien kesken? No tavallaan se koko aika menee ja tietysti joka ala on ihan uudessa myllerryksessä siinä mielessä, että itse tuntuu nykyään, että sitä ei hyödynnetä kovinkaan monessa paikkaa, tai se ei tule ainakaan esille sillä tavalla, että pystyisi paljon niin kuin ottaa paremmin ja nopeammin niitä käyttöön. Mahdollisuuksia. Mutta joo, se on sitä kilpailua, jokainen sitten menee eteenpäin. Mutta jos ajattelee tätä käytännön esimerkkiä, mistä Heli kysyi, että kerrotko siitä kaikille, niin se oli sitten tässä tikulla. Mä tein semmoisen, kun mä olin tuossa kuntavaaliehdokkaana, sain jopa 21 ääntä. Yes. Mutta sillä ei vielä. No joo, se oli mun politiikkaura 2-3 viikkoa. Siinä on kokemusta sen verran. Mutta siinä tein sitten muutaman videon. Esimerkiksi tämmöisen Laukaa vaalivideo. Ja siitä tuli se hauska testi. Se oli ihan uusi ajatus myöskin, että mitenkä hyödynnän videokuvaa tai video-ohjelman toteuttamista tekoälyn kanssa. Ja lyhykäisyydessään niin mä otin, kun
mä olin aikaisemmin järjestänyt videoleikkeitä ja valokuvia tonne Digicam-ohjelmaan, niin poimin kaikki laukaa, tai ei kaikkia, vaan semmoiset, mitkä näytti mukavilta otoksilta, niin eri kansioon. Ja niistä tuli joku, oliko puoli tuntia tai 15 minuuttia siltä väliltä otoksia. Ja tavoitteena oli tehdä semmoinen jotain liittyen laukaaseen ja sen kehittymiseen ja historiaan. Oliko ne otokset videoita vai? Videoita pääosin, mutta sillä ei ole sillä tavalla merkitystä. Se olisi voinut olla valokuvia tai videoita. Mutta siis mä laitoin ne satunnaiseen järjestykseen ja sen jälkeen editointiohjelma aikajanalle. Ja sitten oli vähän niin sanotusti haavi auki, että mitä näistä tekisi, ja aloin miettiä, että hetkinen, miten tähän liittää jotain politiikkaa tai jotain tulevaisuutta tai historiaa ja laukaata ja ynnä muuta. Ja sitten keksiikö joku, miten mä hyödynsin sitä, no Heli tietää, mutta ChatGPT:tä siinä järjestelyssä. Tai sen idean tekemisessä siitä otoksista. Niitä oli 50 otosta tai jotain sitä luokkaa, erilaisia otoksia. No, lyhykäisyydessään se ajatus meni sitten niin, että mä laitoin sen video-ohjelman pyörimään siitä editointiohjelmasta. Ja samalla otin ääninauhuri, aikaisemmin on näyttänyt sen pienen ääninauhuri, ja aloin puhumaan siinä, että mitä ne otokset sisältää. Että ihan tarkasti vaan, että tässä on nyt laukausta, mitä niissä otoksissa oli. Ja pyrin mahdollisimman selkeäseen puhumiseen, että tekstin tunnistus toimii jälkeenpäin. Eli 15 minuuttia puhetta sen videoleikkeiden mukana, satunnaisia otoksia. Kerroin, mitä niissä kuvissa on, suhteellisen tarkasti. Ja sen jälkeen mulla oli se äänileike tuossa nauhurissa. Sitten sen äänileikkeen vientiin tietokoneelle ja yksinkertaisesti vähän kohinaa pois tai jotain muuta, ihan kevyttä niin äänimuokkausta ja muunto MP3. Se pienentää sitä ja ääni säilyy hyvänä. Ja sen jälkeen tietysti sen olisi voinut ottaa suoraankin MP3, sillä nyt ei ole merkitystä tässä, mutta pääasia, että se MP3-tiedosto sitten kelpasi sitten tekoälysovellukseen, missä tunnistetaan se tekstiksi, se puhe. Ja näitä on paljon vaihtoehtoja, mitä käyttää, mutta jos on paljon tekstiä tai tämmöistä, niin useammassa tämmöisessä tekoälysovelluksissa, mitä löytyy netistä, niin niissähän on aikarajoite, ellei maksa jotain hintaa. Mutta esimerkiksi Googlella on yksi sovellus ainakin, mikä tunnistaa ilmatteeksi koko puheen. 15 minuuttia. Tietääkö joku? Mikä se genius on? No varmaan voi olla, en tiedä, en ole käyttänyt, mutta Googlella on sitten tämä Notebook LM, joka on tarkoitettu tämmöiseen kaiken näköiseen isojen tietomassojen pureskeluun. Niin siihen kun laittaa sen MP3-tiedostoon, niin se löytyy sitten sieltä muutama klikkauksen takaa se tekstitiedostona se koko juttu. Ja sen jälkeen, kun se on tekstinä se puhe, niin periaatteessa kaikki
tiedonkäsittely on niin kuin paljon helpompaa, kun on vain se tekstinä, ja tekoälyt sitten pystyy niitä pureskelemaan vähän riippuen mitä haluaa käyttää. Siinä Notebook LM:ssä pystyy tekemään tämmöisiä lyhennelmiä siitä tarinasta, jos haluaa ne pääkohdat vaikka poimia siitä puheesta. Mutta myös kun sen tekstin muuttaa esimerkiksi PDF-tiedostoksi, sitten se on vaan niin kuin tämmöistä tekstin käsittelyä siinä välissä, että esimerkiksi Open Officella voi tehdä PDF-tiedostoa tekstistä. Niin taitaa se ChatGPT lukea suoraan tekstitiedostoakin, mutta yleensä ne ei niin pitkiä. ChatGPT sanoo sitten vähän, että liian pitkä juttu, jos ei ole maksanut taas hintaa. Että siinä on joku raja, mä en muista paljonko ilmaisversiossa. Mutta se voi kokeilla, jos on puhunut lyhyesti eikä jaarittele siellä, niin ei siitä kovin pitkä teksti tule, niin sen voi laittaa suoraan sitten sen PDF-tiedoston sille ChatGPT:lle. Ja sen jälkeen se on lähinnä juttelua sen kanssa, että voisi sanoa näin, että tekoälyn kanssa oppii keskustelemaan, kun keskustelee useamman kerran. Eli siitä täytyy osata kysyä, että se osaa auttaa. Ja sen jälkeen voi kysyä esimerkiksi, että tai kertoa se tilanne. Mulla on tämmöinen juttu, mulla on tällainen tavoite ja tekisitkö mulle ehdotuksia erilaisista mahdollisuuksista. Mikä olisi hyvä juoni tässä ohjelmassa näillä kuvilla? Kannattaako laittaa jotain musiikkia tai mikä olisi joku hyvä muu juttu? Ja sitten kun valitsee, se antaa useimmiten semmoisia ehdotuksia tai vaihtoehtoja, niin sitten kun valitsee yhden, niin sitä keskustelua voi jatkaa ja siitä tulee sitten semmoinen oma tuotos. Se ei ole niin kuin oikeasti sen tekoälyn tuotos, vaan siitä tulee yhteistyössä tehty lopputulos. Ja tällä tavalla se ohjelmanteko, voisi sanoa, että se hankalin vaihe helpottuu huomattavasti ja mä sain muutamassa tunnissa valmiiksi se ohjelma. Tietysti siinä oli editoitavaa, mutta se iso työ oli se pureskelu, että hetkinen, mulla on siellä ralliotoksia ja sitten siellä oli sisävesilaivaa ja sitten oli vähän muuta peuronkaa ja muuta laukasta, että miten se kaikki liittyy toisiinsa, niin sehän sitten teki aika kiva yhdistelmä, että sorvataan laukasta parempi, kun siellä oli yksi sorviosuus. Ai niin, se oli se, minkä sä lähetit niin meille, niin se oli tehty tällä systeemillä. Kyllä. Selvä. Elikkä sieltä tuli semmoinen idea ja mä sitten ehdotin, että olisiko joku toinen tai näin, niin se sitten antoi muutaman vaihtoehdon ja sitten kun sieltä editointi eteni, niin sitten vielä pystyn jatkamaan sitä keskustelua. Nyt mulla on tämmöinen ohjelma ja jos laitan sen YouTubeen, niin mitä ehdottaisit siihen otsikoksi tai. Ja sitten se antaa taas muutamia vaihtoehtoja. No, valitaan sitä yksi tai näin. Ja oikeastaan se prosessi on niin kuin siinä sen suhteen, että nyt jos ajattelee kaikkea muuta vastaavaa, mitä varmaan jokaisella on arkistot täynnä kuvia, niin mitä kaikkea sieltä voi tehdä vaikka tällaisella tekniikalla, että pääsee johonkin semmoiseen yhteisnäkemykseen semmoista kuvan sekamelskasta ja se on se voisi sanoa, että useimmiten vaikein vaihe siinä videoiden tekemisestä.
Ja miksei kaikissa muissakin kuvakirjoissa tai vastaavissa. Joo, se ChatGPT on se yksi mahdollisuus. Tosiaan se DeepSeek on sitten toinen tämmöinen kiinalainen versio ja Euroopassakin on Mistral Chat, Le Chat tai millä nimellä se meneekään. Olen vähemmän käyttänyt sitä, mutta vähän niissä on pikkasen ero, että kuinka paljon esimerkiksi pystyy laittamaan liitetiedostoja samanaikaisesti. Tuossa DeepSeekissä on ilmaisversiossa hyvä puoli se, että sinne voi laittaa useamman liitetiedoston samanaikaisesti. Ja ilmaisversiossa ilmeisesti ChatGPT:nkin maksullisen version voi laittaa useamman, mutta siinä taitaa olla onko neljä niin maksimi. Mutta sitten tässä DeepSeekissä on 9 tiedostoa. Ja esimerkiksi tämmöisessä ohjelmien koodaamisessa, niin sitä 9 onkin aika hauska hyöty, kun voi laittaa useamman tiedoston samaan aikaan, niin sitten se pureskelee ne keskenään, että hetkinen, miten ne toimii yhdessä ne eri tiedostot. Ehkä se toimii myös muissakin sovelluksissa. Esimerkiksi tuossa Google Notebook LM:ssä, siinähän on aika erikoinen ominaisuus se, että sinne voi laittaa, oliko se 50 tai enemmänkin niitä liitetiedostoja. Jos on joku tietty osaamisala, jota haluaa opiskella, sinne voi laittaa vaikka 10 lähdettä PDF-tiedostona, että teetkö yhteenvedon tästä jutusta, ja se toimii semmoisena lähdehakupaikkana sille koko aineistolle. Mä oon Notebook LM usein esimerkiksi käyttänyt, niin kuin jos löytyy PDF-tiedostoja kirjoista, niin se pureskelee sen yhden kirjan hetkessä läpi. Sitten siitä voi kysyä niitä perustietoja sieltä kirjasta. Et ei tarvi välttämättä lukea. Tietysti lukeminen on ihan oma juttunsa, ja jos ajattelee niitä, miten psykologisesti ihminen muuttuu, kun käyttää koneita, niin se on sitten oma juttunsa, mutta kirjan lukeminen on tärkeää ja tulevaisuudessakin, että ei se poista sitä, mutta tämmöisistä tekniikoista niin varmaan monelle hyötyä, jos löytää sen hyötykäytön omiin juttuihin. Tuossa tulee mieleen niitä muita hyödyntämiskohtia. Tuossa tietysti voisi katsoa sen videonkin tuossa välissä, niin katsotaan. Onko teistä joku käyttänyt tämmöistä täällä? Unohtanut sen, mitä en ole käyttänyt, mutta Joskus siitä on siitä puhuttu. Löytyykö se käynnissä tässä LM? Mä nyt se... Notebook LM on siinä erikoinen, että sinne voi, tai en mä tiedä, tietysti kaikkiin nykyään tulee uusia ominaisuuksia, että ei pysy kukaan kärryillä, mutta sinne voi laittaa kotisivun osoitteen, äänitiedoston, PDF-tiedoston, mutta niitä voi olla monta. Että jos on joku tietty nettisivu, mitä tietää, että siinä on hurjasti tekstiä, mutta ei viitti lukea sitä, mutta haluaa sen perustiedon siitä sivusta, niin voi laittaa sen sivulinkin siihen ja kysyä sitten sitä ohjelmalta, että puhutaanko tässä siitä ja kerrotko ne perusasiat. Ja teetkö vaikka mulle ranskalaiset viivat, niin mä otan ne taskuun mukaan sitten. Sitten mä tiedän sen sivuasiat. Silleen nopeuttaa juttuja, jos on joku tärkeä tai vähemmän tärkeä asia, mitä haluaa opiskella. Siitäkin tuli just varoitus käyttäjälle. Piti vastata myöskin, että haluaako antaa tietoja. Joo. LM:lle vai ei. Se on justiin, että
tietoturva on sitten oma juttunsa. Mainokset on minusta vielä suurempi juttu. Tosiaan se Areenan dokumentti niin on kyllä hyvä muistutus siitä, että miten maailma nykyään makaa Google ja Facebookin äärellä. Että nehän toimii periaatteessa sen mainostulon kautta ja sitä kautta valeuutiset on suosituimpia asioita. Ja ne ei saa niin kuin, tai ei halua jarruttaa sitä, koska rahaa tulee. Moderointi on poistettu kai molemmin. Niin, ja sitten viimeksi pari päivää sitten kummi sitä soitti, että hänellä on Facebookissa valeprofiili, että mitä hän tekisi. Ja mä sanoin, että no, mullakin profiili varastettiin ja voin sanoa, että omien kokemusten mukaan niin et voi tehdä oikein mitään. Paitsi niin kuin yrittää vähän jarruttaa ja kertoa kavereille, että mulla on nyt tämmöinen valeprofiili liikenteessä. Että esimerkiksi hänellä niin tuli tämmöinen valeprofiili ja se oli lähettänyt kaikille hänen kavereilleen, jotka oli siinä Facebook-kaverina, niin kaveripyynnö ja sitten aika monit oli niin kuin lähtenyt tämän valeprofiilin kaveriksi. Ja nyt hänen oikean henkilön niin hommana on pyrkiä sanomaan niille tutuille, että älä usko sitä, mitä se puhuu, se valeprofiili. Mullekin tuli se sama kaverikysely ja sitten vielä joku erikoinen kysymys, että no miten voit ja onko kaikki hyvin ja jotain tämmöistä. Mä soitin sitten heti kummisedälle, että hetkinen, että onko tää sun profiili, kun sä oot niin jo täällä ennestään. En mä oo mitään tehnyt täällä netissä tai Facebookissa. Ja tosiaan se Facebookiin voi laittaa ilmoituksia, että nyt on valeprofiili, tämä on valeprofiili. Mutta ainakaan mulla ei ole mitään reagointia ollut sen jälkeen Facebookin suunnalta. Se on edelleen siellä se valeprofiili ja en tiedä yhtään se elämästä, miten se toimii. Eikö teillä mene hirveästi aikaa tuommoisen tyhjän kaivamiseen? Niin, se on justiin, että jo 10 vuotta sitten päätöksestä mä Facebookiin lähetin juuri sen takia, että se on liian vaarallinen. Se on liian vapaa. Ja sen väärinkäyttö on liian helposti mahdollista. Se on joo, että ainut, no jokainen tavallaan, mutta itse käytän sitä lähinnä tuommoiseen ryhmien seuraamiseen, että sanotaan nyt vaikka puskaradiot, niin sieltä saa sitä alueen tietoa. Ja onko se sitten hyvää vai huonoa tietoa, niin sitä voi sitten aina välillä miettiä, että kun siellä joku on kadottanut kissan tai koiran ja ynnä muuta. Mutta siitä kadottamisesta voisi kohta kertoa lisää, se on eri asia. Joo, mutta oli vaan sellainen poikkeama. Joo, mutta se voisi sanoa, että mä viittaan nyt siihen dokumenttiin, se on mielenkiintoinen ja aika siinä mielessä karu nähdä, että mitä se on nykypäivänä. Mutta Mutta sen mä vielä kysyn, eli kun sä ensin tosiaan puhuit sen kuvamateriaalin auki äänitiedostoksi, niin oliko se nyt sitten se, että sä laitat sen notebook LM:lle? Joo, siis se on ehkä se helpoin reitti. Mä oon sitten tehnyt taas vielä oman jutun, että mulla on tekstin tunnistus niin kuin tämmöisenä ohjelmakoodina. Ja se on eri juttu, mutta sillä Notebook LM:llä pystyy myös äänen tunnistamaan. Se ei nyt siinä oleellista. Periaatteessa voi kirjoittaakin se. Että se on vain nopeampi nyt puhua. Se on hyvä. Niin. Just se, että haluaisit tietää sen puheen kautta. Joo. Ja miten sä teet. Kun itse ei ole tehnyt mitään muuta kuin sitä, että sähän pystyt sähköpostia niin kuin esimerkiksi puhumalla tekemään ja se kirjoittaa, kun sä puhut. Ja Kyllä.
mutta mitään muuta ei ole tietoa. Lähinnä mä oon tehnyt semmoisella avoimen lähdekoodin tekstitunnistustekniikoilla, että niissä ei ole mitään rajoituksia sitten. Niin, se on sillä tavalla, että ei ole sitä aikarajoituksia sitten niissä niin kätevämpi. En tiedä, tarkkuus vähän vaihtelee ja sitten on muutamia muitakin ohjelmia, missä on mahdollista hyödyntää erilaisia osia, joita löytyy tuolta netistä, että ne sitten, no se puhetunnistus on siinä oleellinen jollakin tavalla ja tosiaan tämä on yksi tekniikka. Sitten on netissä myös semmoisia nettisivuja, jos laittaa vaan, että tekstin tunnistus puheesta, niin ihan löytyy semmoisia online-palveluita myös. Niissä on se aikarajoite yleensä, ilmaisversio. Ja tosiaan selkeä puhetapa, mahdollisimman voisi sanoa kirjakielinen, niin sitten se helpottaa sitä, ei tarvitse tekstin tunnistuksen jälkeen lähteä paljon puhistelemaan enää juttuja sitten. Tämä minkä teit sen puheen ensin MP3, että editoit sen, niin se on hyvä tapa. Se estää turhia virheitä, kun tulee muuten äät ja ööt mukaan myöskin siihen tekstiin. Ja sitä ääni voi olla kuin säännöt on. Joo, nyt tulee mieleen tuosta puhetunnistuksesta, niin onhan tuossa Chromeessakin, mutta sen ei ole tekoäly tai näin, mutta Chromessakin on speech to notes, katsotaan. Ja itse asiassa Windowsissa itsessäänkin on, Windows 11 on se äänen tunnistus. Jos on asentanut sen, niin esimerkiksi tässä on tämmöinen online-kääntäjä, se suoraan muuttaa puheen. Tämä on saatava, speech to notes, katsotaan, se vähän. Elikkä kännykkäapplikaatioitakin on tähän hommaan. Vähän riippuu mitä haluaa käyttää. Katsotaan. No, ei löytynyt heti tuo, mutta speech2notes.co ainakin on ollut. Tai sillä hakusanalla löytää muitakin. Sulla puuttuu M siitä kommin perästä. Varmaan joo. Ei vaan siinä on pelkästään ko siinä sivussa. En tiedä miksi, mutta speech notes ko. No joo. Se vaan, että niitä tekstimuunnos juttuja voi tehdä myös livenä suoraan, että se tulee sitten ruutuun. Kun puhuu mikkiin, niin se tulee saman tien ruutuun. Ja tosiaan Windowsissa on myös Windows 11 yleensä asennettu mukana tekstin tunnistus. Vähän riippuu siitä asennuksesta, niin se löytyy puheen tunnistustyökalu. Oliko se 10 ja 1, nyt en muista, että onko enää 11. Jossain vaiheessa se otettiin pois. Mutta se on se ensimmäinen askel ja sitten tosiaan se PDF-tiedosto on helpompi käsitellä. Sitähän voi puhistaa jonkun verran siinä tekstimuodossa, jos haluaa tai katsoo, että siellä on jotain huonoja kirjoitusvirheitä tai muuta, niin se on sitten ihan semmoista tekstin käsittelyä. Onhan oikolukuukin on OpenOfficessa taitaa olla oikoluku. Ei ole. Ei ole. Joo. Puuttuu suomen kielen. Joo. Mutta Wordissä on erittäin hyvä oikoluku ja siinä voi suoraan ottaa sen aputoiminnon. En tiedä onko LibreOfficessa sitten, en ole kokeillut sitä, mutta niin. Vois löytyäkin, se on vähän. Minun mielestä siinä on. Joo, se on monipuolisempi.
Mutta joka tapauksessa niin se voi käydä läpi vielä sen tekstin ja sen jälkeen sitten vaan yleensä PDF on semmoinen helppo liikuteltava muoto ja sen jälkeen alkaa neuvottelemaan, että mitäs tästä saisi aikaa. Se on se, voisi sanoa, että vaikein osuus sitä juttua. Voitaisiko me ensi kerralla katsoa tämmöinen prosessi läpi? Olisi ihan mielenkiintoista. Niin. Teidän puheet ja käännetään. Kokeillaan muuten tässä niin ajetaan korjausten läpi ja näkyykö- katsotaan mitä Joo. äly sanoo. Joo. Läppäreitä mukaan. Voisi olla ihan mielenkiintoinen aihe. virtaa. näkyykö se siinä. Joo. Nyt ei ääni kuulu, mutta suurin piirtein. Syntyy uutta. Täällä järvien pinnat peilaavat vuoden aikoja ja peltojen laidoilla on tilaa ajatella ja hengittää. Täällä urheillaan, kävellään ja tavataan tuttavia. Joskus jopa kävellään auton yli, ihan luvan kanssa. Metsälenkin varrella voi grillata makkarat kodassa tai lyödä kunnarin lievestuoreella. Täällä ei vain asuta, täällä eletään, liikutaan ja kohdataan. Laukaa menee eteenpäin, mutta ei unohda, mistä tullaan. Laukaassa tiedetään, miten sorvia käytettiin ennen ja miten asioita voidaan sorvata paremmaksi nyt. Laukaa seisoo kulttuurin, maisemien ja asukkaiden vahvalla perustalla. Laukaalla on edessään isoja ratkaisuja. Tarvitsemme paremmat liikenneyhteydet, vahvan talouden ja kunnan, jossa on hyvä elää ja yrittää. Tuo on mun entinen työkaveri. Ai Yhteistyö lähikuntien kanssa Tyttö, joka on mahdollisuus vahvistaa koko aluetta. Se on Extreme Run. Reuna-alueet eivät ole takapiha, vaan kasvun ja kehityksen paikkoja. Päätöksiä ei tehdä vain keskuksesta käsin. Lähidemokratia tarkoittaa, että ne tehdään lähellä, jokaisessa kylässä. Laukaa ei voi jäädä sivusta katsojaksi. Meidän on houkuteltava suuret yritykset tänne. Olen ehdolla kuntava. Joo, eli tuossahan nyt tulee mieleeni tekoäly oli tietysti oleellisessa roolissa, mutta sitten samalla niin on muistettava, että mä olen niin kuin jutellut sen kanssa sen, että tehdään tämmöinen. Että ei se ole niin kuin ChatGPT-juttu, vaan mä kerroin, että saisiko näistä leikkeistä huumoria, että miten sitä voisi tuoda niistä esille. No se keksi sen auto yli jutun ja sitten sen sorvauksen ja joku oli vielä kolmaskin juttu. Elikkä sitten no tää on hauska ja pistetään mukaan. Ja sitten sitä tavallaan niitä asioita, mitä halusin tuossa korostaa, että mulla on vaikka lähidemokratia, mitä haluaa, niin sitten se kehitti sen tarinan siihen suuntaan. Tai sitten ne yritykset. Ja sillä tavalla, että se ei pelkästään ollut se leike, puheteksti siinä kouluttamisessa sille tekoälylle, vaan mä laitoin niitä muita juttuja myös mukaan. Oliko se sitten oma tiedosto tai kirjoitin nyt, en muista, sillä ei ole väliä, vaan se tulee tekstinä sitten esille sinne, että tämmöiset asiat haluaisin mukaan. Oletko sä alun perin syöttänyt suunnilleen sen 15 minuuttia? Joo. Ja se kuvamateriaali meni 15 minuutissa. Ja
Sitten sä kävit sen keskustelun kaikilla, mutta kuinka pitkä oli tuo lopullinen tuotos? Ei se muutama minuutti, pari-kolme. pelkästään. Joo, pari-kolme minuuttia. Joo. Mutta Se prosessi on. se justi, että nyt mä sitten just kysyin sitä myöskin, että vaikka niitä, että kuinka pitkään ne kannattaa olla. Että jos tämä on tämän mittainen ja näin. Niin. Ja sittenhän tuo teksti, puhe oli kokonaan, tai en muista oliko se tietysti jotain viilailuja, mutta pääosin se on ChatGPT. Se on musta nyt mielenkiintoinen. niin, että se tavallaan keksi sitten siinä mukana, kun mä keskustelin sen kanssa, niin että no, tekisitkö tähän vielä tämmöisen kivan selostustekstin. Ja sitten kun siellä on niitä jotain juttuja, mitä haluaa korjata, niin sitten vaan kirjoitetaan uudestaan, että tämä ei ole oikein hyvä, että muokkaisitko tämän pikkasen uuteen oskoon. Varsinkin jonkun vaikka yksi lause sieltä pois. Tuon olen niin ymmärtänyt sen ja sen verran katsonut, että se on nimenomaan iso prosessi, että se tosiaan kun sen kanssa keskustelee, Joo. että vaikka nyt tekee sitten vaikka laulua tai runoa tai mitä hyvänsä ja haluaa sitä niitä nyansseja, niin toi on erittäin mielenkiintoinen, mutta siitä tulee heti niin kuin mieleen se, niin kuin se myöskin se vaara, että huima, että se on sun äänellä, niin. kun se on tehty, niin sen, että miten tosiaan sitä voi väärinkäyttää sitten jossain. Niin. On niitä. Niin ja sitten sitähän nyt on, Toisen ääntä voidaan. on justiin varmaan nyt jatkuvasti keskustelu, että no onko se sitten oma tuotos vai eikö se ole oma tuotos, että missä menee se raja, että jos otat vaikka jonkun tekoälyllä tehdyn valokuvan tuolta netistä, niin onko se sitten omaa ja tekijäoikeudet ja tällaiset, se on oma juttusa. Mutta tämmöisessä prosessissa se on vähän niin kuin katsoisi Google-hakuja, että jos sieltä saa oikein hyvät tiedot, niin kenestä tietoa se sitten onkaan. Että se on vähän... Nykyään on aika pitkälle nämä muutamat, mitkä on jo tullut esille tässä kielimallit, niin varmaan monella korvannut Google-hakuja, koska se on helpompi kysyä sieltä jonkun tietyn ongelman suhteen ja tulee nopeammin vastauksia. Kun vaan uskaltaa luottaa sitten, että se voi antaa vääriäkin tietoja, että se pitää olla pikkasen niin kuin antennit ylhäällä. Ei voi sitä, jos näihin riskeihin mennään taas välissä, niin laajasti haasteena on se, tai pelätään varmaan monessa paikassa, että se alkaa niin kuin ohjaamaan, että ihmiset luottaa liikaa. Ja antaa jopa politiikkapäätöksiä. Jos joku kirjoittaa, että kannattaako Jyväskylään rakentaa maailman isoin tornitalo, niin joo, kannattaa, koska se on hyvä juttu. Niin sitten kaikki lähtee sen mukaan. Missä vaiheessa sitten tulee semmoinen jarrutus. Se on ehkä tämmöisessä, jos tekee yhteistyötä ChatGPT:n kanssa, niin hauska, että se on hirveän ahkera. Voisi sanoa, että liiankin ahkera, jos haluaa välillä lomailla, niin se sanoo, että kyllä tämä onnistuu, elää nyt lannistu ja kyllä me saadaan tämä tästä näin ja jatketaan huomenna suurin piirtein, että se ei niin kuin väsy koskaan. Se on se. Hieno kysymys. Se ei sano, että ei tästä tule mitään. Se sanoo aina, niin kuin, että kyllä tämä tästä ratkee, kun vaan keksii. Niin. Tämä on poliittinen arvo. Joo, se on. Tämä on vaan kaikille äänestäjille näytät nyt ensi vaaleissa tulee. Niinpä. 275 sillä menee jo sisään. Joo. Tuossa muuten tulee mieleen näistä eri koneista, niin hauska Kiina ja Amerikka näkemys, että se DeepSeek jotenkin ainakin itsellä on mennyt jumiin aika usein.
Mutta se menee jumiin pääasiassa päivällä. Että jos tekee keskipäivällä jotain tärkeää hommaa ja haluaa sieltä apuja, niin voi käydä niin, että se jää jumiin. Että todennäköistä, tai en mä tiedä, mutta mä oon vaan arvallut, että eurooppalaiset on silloin kaikki se kimpussa ja menee vaan linjat tukkoon. Ja sähkön kulutus on katossa ja siitä on muuten Areenassa juttu ja se oma tarina, kuinka paljon tekoälyt kuluttaa sähköä ja se ei ole siinä mielessä mikään hieno juttu. Prosessointitehoa. No joo, mutta yleisesti sähköä se tarvitaan. Niin kuin, joo, siitä löytyy omia juttuja. Taisi olla uutinen tälläkin viikolla, että sille ei kannata sanoa kiitos, kun sekin vie jo. Joku oli laskenut, että kuinka paljon se vie, kun ihmiset sanoo jonkun asian jälkeen, että kiitos. Joku oli laskenut, kuinka paljon se on sitten vie kaikkea sähköä ja muuta. Mutta se on tullut varmaan monelle tavaksi, että kun se antaa jonkun hyvän vinkin, niin sanotaan kiitos, tämä oli kiva. Ja sitten se jatkaa sitä kohteliaisuutta. No joo, mutta siis se DeepSeek-homma vielä, niin se tavallaan menee jumiin. Niin sitten, jos on joku asia kesken, niin onkin mietittävä, että hetkinen, lähdenkö mä googlaamaan tai hyppäänkö mä ChatGPT:hen tai mitä. Mutta sitten siinä onkin jännä, että mulla on esimerkiksi 3-4 eri osoitetta. Ja jos mä aukasen toisella osoitteella sen sama DeepSeekin, niin sitten se taas herää ja on täysissä virroissa, mutta sitten sillä toisella profiililla se on jumiseen kuin 10 minuuttia. Sitten se taas toimii, voi pompotella vähän ees taas, niin sitten se toimii niin kuin tasaisesti. Ehkä maksullisissa se toimii paremmin, mutta ilmaisversio. Sama koskee YouTubea myös, niin kun riittävän kauan katsoin, se jumittuu. Joo, mutta ChatGPT on siinä, että se jonkun verran paremmin toimii, mutta niissäkin on se käyttöraja, että se ei esimerkiksi anna, mä puhun nyt ilmaisversiosta, mä en ole ostanut niihin mihinkään maksullisia aikoja, niin ChatGPT ei anna laittaa noita liitetiedostoja kuin tietyn määrän uudestaan. Et sitten se laittaa sen jumiin. Jos on taas useampi profiili, niin voi vähän pompotella niitä ja hypätä välillä toisiin. Onko se yhtään kotiverkon tehosta kiinni? Ei oikeastaan, mä oon vähän eri paikoissa ja ei ole ainakaan se mulla vaikuttanut. Voi olla muut jutut, en ole silleen kysellystä. Ei se kauheasti kotiverkon nopeutta vaadi tuo ohjelman. Ei, se on tekstiä vaan mitä. Niin, tekstiä liikutellaan, niin ei siinä isoista. Tietysti jos on joku video- tai äänitiedosto, niin se on vähän isompi sitten. Joo. Mutta se on nyt sitten, ei tietysti tule yksittäisissä tiedostoissa esille, mutta joo, mä voisin vai pidetään kahvitaukoa välissä, mä voisin nopsaa ennen sitä. Tehdään niin. Tai niin, onko se jo kahvit pudonnut? Sopii, mulla pääsee vaihtamaan patteria. Joo, niin justiin. Jännä, että Jatketaan teen jälkeen.